Mahtaako enää mitään porukkaa sit sen enempää tullakaan? Uispaa kello jo. Ai mut juman kautta, se jäi sinne paskahuusiin se mun rannekelloni. Niin juu, perkala ja seinäkello jäi sit kyäkin pöydälle. Nyt ei oo sit kello ollenkaan. Päivä. Päivä. Uispaa kello. No. Kai sun nyt kello on, kerros kuinka paljon kello on. On. No katsos vaan. Se on pari minuuttia eli 8. Herra jestas, mun täytyy lähteä aloittamaan näytös! Hei, ne liput. Tää? Ne liput, sä on nyt antaneet. Niin, juu, liput, juu. Vartokkas vähän. Juu, ne teidän liput. Olemmin. 13 euroa. Joo, siinä on rahaa. Hyvä, että ottaa makeasti ja päälle. Joo. Mä ajattelin, että jos haluat ostaa mun karkkipussi. No, mä ostais itselleen juuri aarearkkoa. Ja mä en tämmöistä. Mä olin just himas. No. No, tän kerran
et saa tahtos läpi. Eli otetaan yksi aarearkkupussi. Joo. Joo. Sitten jotain, mitä mäkin haluan. No mitä sä haluat? Mä tykkään lauantai-bussista. No. Tähän kerran sait tahtos läpi. Yksi lauantai-bussi siihen päälle. Joo. Mut sit... Se on pitkä leffa. 16.50. Joku juotava tätä. Tässä on valikoilla varmaan. Joo. Mitä siinä on kokista? Spraitti. Kelpaatko Coca-Cola? Kyllä se varmaan. Kyllä Spraitti ja Fanta on ihan sama. No, otetaan yksi Coca-Cola siinä päälle. Joo. Otetaanko sitten? No, no okei, okay. Coca-Cola saa käydä tämä. 18 euroa. No, siinä on rahaa. Tässä olisi 17,1 euroa vielä puuttuisi. No, mulla ei ole rahaa, mutta se ei ole koskaan. Niin, ja mulla on taskus yhtään kilpikin. No, mun täytyy aloittaa sen eitys, niin antaa olla nyt sitten tasarahaa vaan. Jaa. Siellä on teidän liput ja tosta ovesta voi mennä sitten sisälle. No, mitä saa tulla? Kiitos. Kehitys on yllätys ja sen arvellaan johtuvan puutteellisesta tiedotuksesta. TV-kaupan arvioidaan piristyvän vasta loppukesällä, kun digitaaliset TV-lähetykset alkavat. Digitaalinen tulevaisuus vaikuttaa myös elokuvateattereihin. Pienten teattereiden tulevaisuus on vaakalaudalla, sillä edessä ovat kalliit investoinnit uusiin laitteisiin. Kustannukset nousevat miljooniin. Suomen elokuvasäätiö toivoakin opetusministeriöltä rahoitusta hankkeeseen. Elokuvia esitetään elokuvateatterissa vielä perinteiseltä filmimateriaalilta, mutta tulevaisuus saattaa muutaman vuoden kuluttua olla aivan toinen. Elokuvateattereiden kävijämäärät ovat muutenkin kääntyneet huimaan laskuun viime vuonna. Suomen filmikamarin tilastojen mukaan katsojien vähentyminen on vaikuttanut etupäässä pienillä paikkakunnilla. Suurkaupunkien elokuvateattereiden kävijämäärät ovat kuitenkin pysyneet lähes ennallaan. Syynä tähän ovat muun muassa lisääntynyt elokuvien videovuokraustoiminta ja pienten paikkakuntien huono mahdollisuus saada ensi-ilta-elokuvia tarpeeksi ajoissa esitykseen. No, kyllä semmoista pientä laskua on ollut vielä havaittavissa, mutta ei se nyt niin hirveesti ole kyllä ainakaan meillä vaikuttanut, että kyllä tästä ihan hyvin on mennyt, ei oo. Erkki Boston pitää 40 000 asukkaan kaupungissa kaksisalista elokuvateatteria. Kilpailijoita hänellä ei kuitenkaan ole lähettyvillä, sillä hänellä on tällä hetkellä paikkakunnan ainoa toiminnassa oleva elokuvateatteri. Erkki Boston on itse hyvin tyytyväinen teatteritoimintansa kannattavuuteen. No tossa on yksi teatteri ja 200 metrin päässä kyllä, mutta se nyt on ollut jo vuosikausia tyhjillä ja suljettuna, että eipä se ole ainakaan minkälaisen bisneksiä päässyt haittaamaan. Ja sitten ulkomaan uutisiin. Espanjan Baskimaassa toimittajat ovat osoittaneet mieltään separatistijärjestö ETAn väkivaltaa vastaan. Toimittajat ovat huolissaan ETAn yrityksistä pelotella tiedotusvälineitä ja kaventaa sananvapautta Baskialueella sen jälkeen, kun sitoutumaton Baskitoimittaja on ollut myös aikaa toimittaa helmi. Varka Lannakulu on Baski-toimittaja poliittisesti sitoutunut. ETAn kirjepommissiin... Bioboston! No iltaa, morjes vaan! Kattoitko TV-uutiset? Morjes! No kattosin perkala ja hämmästysin niin jumalattomasti! Koskas tommonen on kuvattu? No tossa viime viikolla tuli kuvaamaan ja ei mulla ollut mitään sitä vastaan, niin kyllä mä sanoin, kyllähän mä muutaman kommentin voi antaa. No, miltä näytti? No kyllä se ihan hyvältä näytti. Kuva oli kirkas ja ääni kuulus hyvin. Joo. No mitäs muuten siellä Perskylässä meni? No mitäs täällä? Sitä sama vanha rauha kuin aina ennenkin. Kuvat vaan ei oikein tahdo mennä. Joo. Kyllä täällä menee ihan kivasti. Mä oon vähän ajatellut väistyä näistä hommista ja ajattelin, että tarvitsis varmaan myydä tää teatteri. No mitä helvetti, semmoista myymään ruppee, jos kuva menee hyvin kaupaksi.
Kukaan siellä käy kattomassa kuviika. On se kyllä toisaalta sit vähän vaikea tämmöisestä luoppukin, kun tässä on niin kauan näitä kuvia näytetty. Et. Ei mu, mieti asiaa. Täällä olisi teatteri sulle olemassa. Et. Kyllä mä sitä funteerata voi. En mä nyt mitään näin yhtäkkiä voi mennä luppaamaan, mut kyllä tommoseen asiaan nyt tietysti korvan taaksekin voi pistää. Joo. Mut tota, mä ruppen tästä nyt menemään kuule nukkumaan, kun kello on aika paljon. Et tota, soitellaan tässä kuule ja kaikki hyvää jatkoa sinne päin vaan, niin palataan tässä sit asiaa. Juu, semmottas. Juu, hei vaan! Kotiseutua muisteli Akseli Kovakanki-kappaleellaan Kotiseudun muistelua. Mutta nyt on taas uutisten aika, ja tällä kertaa ne ovat toimittaneet meille Torni Mogren. Elokuvateattereiden katsojaluvut ovat kääntyneet viime vuosina selvään laskusuuntaan. Suurten paikkakuntien katsojaluvut ovat kaikesta huolimatta pysyneet ennallaan. Eniten katsojakadosta ovat kärsineet pienten paikkakuntien elokuvateatterit. Monet yksityiset elokuvateattereiden omistajat ovat joutuneet. Jaha, ketes on kuollut? Huomenta, Urmas! Kato, terve Yrjänä! Jaha, ai sitä on vaan tulla mailemas ja pitämäs hauskaa. Mä olen täällä tehnyt kuule töitä. No mä ootin nykyään eläkkeellä, niin mullakin aikaa ottaa rennommin. Eiks sunkin Urmas kannattais alkaa ottamaan rennosti, että et koko ajan vaan mennä tohon tasees taas. Ei mulla aika laiskanas olla. Kuka te sen kuule sit nurmikot haravois kuule ja
Klapit hakkaisi ja pitäis muutenkin teatterinurkat siistis kunnos. No, tuossa tota kuvanäyttökin. No. Ja pakkokin olla, kun ei ole muijaakaan enää. Joo, kuoliks se? Paskas se mitään kuollu. Hengittää kuulemma oikein hyvin, kun otti Monstero ja lähti toiseen ja matkaan. No mitäs kuvat muuten menee? No ei oikein hyvin kyllä käy porukkaan ja mä olen nyt tiedäkseen päättänyt, että me lopetan ton teatteri ja ostan velipojan teatteri Hyvinkäältä ja menee sinne näyttämään kuvia. Joo, onks sielläkin elokuvateatteri? On siellä kaksikin teatteri, mutta se toinen on ollut kiinni jo monta vuotta. Et siellä onkin on monopoliasema. Joo, hyvä se. Onnea nyt sitten vaan valitsemalla siellä urmas. Muistahan lähettää postikortti sieltä. Joo, juu. Kyllä mun nyt täytyy mennä syömään ja ruokkimaan koiraa. Palataan. Jaa, oot sitten tulossa vai? Vai ele kuule varovaisesti? Tämä nyt on. Täällä on tielläty poikki. Ja kun mä olin Erkin tykön vuonna 62 suvel viimeksi, niin tästä mä ajoin. Ymmärtin. Koittavaa sit piste ympäri tässä ja mennä takaisin päin.